pääaiheena tulee olemaan yhdenvertaisuus. Tänään sitä tilannekatsausta. Mä saan äskettäin ylihuolestunutta sähköpostia eräältä järjestöltä, jossa väitettiin, että hallituksen tukitoimet ei yltäisikään niille, ketkä tarvitsevat apua eniten. Vaikka eletään poikkeusolosuhteissa, niin realistisuus ja terveen järjenkäyttö on edelleen sallittua. Ja kriittisyys sellaisia tietolähteitä kohtaan, jotka koittaa saada tästä muutenkin arasta tilanteesta vielä pahemman. Eli hallituksen tukipaketit ja apu on tarkoitettu lähtökohtaisesti nimenomaan niille, ketkä tarvitsevat apua kaikista eniten. Ja myös heille, ketkä on pienemmissä tai suurimmissa yrityksissä, aivan tavallisille ihmisille, lapsien vanhemmille. Ja jos ajatellaan tilanteen hallittavuutta, miten Kiinassa saatiin reilu kuukaudessa virustartunnat häviämään, niin jos me Euroopassa pystytään samaan, jos meidän toimet tepsii yhtä hyvin, niin tämä tilanne pitäisi olla reilu kuukaudessa jo kääntynyt parempaan suuntaan. Mutta tässä välillä on äärimmäisen tärkeää, että me pidetään yhtä, vaikka etänä, ja ollaan huolenpitäjiä. Kiitos. Schopenhauer. Tämä ajatus lähti liikkeelle havainnosta, jonka mä oon tehnyt, sanotaan, kaikista näistä yleisistä sosiaalisista medioista, joihin mä tartuin jo pienenä poikana. Mä huomasin, että tämähän on tulevaisuutta. Nyt ollaan mukana tässä. Niin vuosien varrella mä oon huomannut ilokseni, että aina kun mä yleensä avaan ihan minkä tahansa sosiaalisen median, niin ei tarvii montaakaan sekuntia siellä olla, niin huomaa, että feedissä arviolta 20% äänessä olevista ihmisistä on naisia. Ja se ei haittaa mua yhtään. Aivan siis mahtavaa. Ja siitä mä pääsen toiseen havaintoon. Näistä naisista yllättävän nuoretkin julistautuu feministeiksi heidän biossaan. Ja sekään haittaa yhtään. Ja siis jokaisella on täysvapaus omaan vakaumukseen ja saa itse määritellä sen ihan millä tavalla haluaa. Mutta siitä mä pääsin havaintoon, joka heräsi, että mikä olisi miehille vastaava julistautuminen. Aivan, just niin. Nyt säkin ymmärrät, mistä puhutaan. Olko se mikä tahansa, niin ehkä me ei haluta tietääkään, niin sitä ei nähtäisi välttämättä niin positiivisessa valossa. Koska mä en ole nähnyt miehiä julistautuvan millään tavalla yhtä innokkaasti kuin naiset julistautuu feministiksi. Ja mistä se johtuu? Sanotaan, että jos ylioppilas kokee sen filosofian tai miksei psykologiankin YO kokee sen, tulisi esseetehtävää. Pohdi feminismiä vastaavaa liikettä miehelle ja sen vaikutuksia yhteiskunnassa. Miksi sitä ei nähdä niin hyvässä valossa kuin feminismiä? Niin mikä olisi se lähtökohtainen ydinajatus, joka sun pitäisi oivaltaa ennen kuin sä lähtisit purkamaan sun vastausta siihen paperille, kun tää on jokeritehtävä? Mikä olisi se lähtökohtainen ajatus, joka sun pitäisi oivaltaa ennen kuin sä pystyisit edes vastaamaan siihen?
Se on niin ilmiselvä oivallus, että sitä ei edes yleensä tule ajatelleeksi. Tajusit se, mikä se on? Ilmeistä päätellä. Ei sitä huomaa. Meidän yhteiskunta on naisia puoltava. Mä en halua nyt muotoilla mitenkään hienovaraisesti. Ja siinä ei ole mitään pahaa. Mutta siihen esseetehtävän B-osioon mä laittaisin kysymyksen, jos mä olisin kysymyksen laatija, niin millä tavalla yhteiskuntamme lähtökohtainen tila naisten ja miesten välillä vaikuttaa miesten ongelmien ratkaisemisessa. Se on niin normaali tila, että siitä havahtuu vasta silloin, kun tulee tilanne, jossa esimerkiksi kun sä ajat autolla tuolla maantiellä ja ei mitään ongelmia, ihan rauhassa siinä ajelet säännösten mukaan, mutta sitten yhtäkkiä sut pysäytetään ja sanotaan, että hei, sulla on turvavyö päällä. Täällä ei saa käyttää turvavyötä. Otas pois. Niin silloin sä huomaisit, että hei, tää on ihan epänormaali. Totta kai käyttäkää kaikki turvavyötä. Mutta niinku tällaisen esimerkkinä, että siitä normaalista ei voi sitä normaalia ei voi havainnollistaa ennen kuin se näkee epänormaali kautta. Tavalla tai toisella. Aina kun aletaan puhumaan miesten ongelmista, niin tämä näkökulma pitäisi ensin muistaa. Minkä takia meidän pitäisi edes puhuta miesten ongelmista? Kyllä ne miehet pärjää. Hei. Miehet on miehiä, come on. No just vaikka sen takia, että tämä yhteiskunta pysähtyisi, jos ei pidetä huolta 80% miehistä. Mä haluaisin, että just sä pohtisit tätä asiaa vaikka sen esseen muodossa. Millaisia vaikutuksia, jos ajatellaan yhteiskuntaa kokonaisuudessaan ja vaikka tasa-arvon käsitettä, niin mä toivoisin, että sä pohtisit asiaa sillä tavalla, että miten kokonaisvaltaisesti naisten ja miesten välinen dynamiikka toimii. Koska miehille on yhteiskunnassa, tässä meidän nykyisessä yhteiskunnassa, mihin suuntaan se onkaan kallellaan, niin miehillä on paljon sellaisia hiljaisia sääntöjä, suorastaan nyrkkisääntöjä, että sulla pitää olla tietyt tehokkuusvaatimukset täytyy kyllä täyttyä. Että ne on niinku ihan sellainen, että hei, sä oot mies. Kyllä sä tähän pystyt ja ymmärrättekö, mistä mä puhun? Ei tarvitse kertoa enempää, mistä mä puhun tässä näin. Yhtä lailla kuin jos mennään historiassa asioihin, joista ei ole puhuttu historiassa, ja sitten ne on myöhemmin tullut vasta niin kuin laajempaan kontekstiin, niin yhtä lailla on tärkeää löytää sellaisia näkökulmia, joita ei käsitellä siinä laajuudessa ja kokonaisuudessaan, mihin niillä on vaikutusta. Sillä vakavuudella, mihin niillä on vaikutusta. Tässä on jokaiselle pieni tämmöinen niin kuin yleissivistävä tehtävä. Ja myös kasvun paikka. Tavalla tai toisella. Keep it real. Ensimmäiset havainnot peipposesta tai valkovuokosta ovat elämän kannalta tärkeämpiä uutisia kuin vaikkapa pörssikurssien heilahtelu.
Haluan kiittää kaikkia kuuntelijoita, ystäviä, työtovereita ja Yleä uskomattoman tapahtumarikkaista vuosista. Erityisellä lämmöllä muistan sitä vanhempaa naista, joka lähetti minulle kutomansa lapaset, jotta ääni ja mieli pysyisivät lämpiminä. Uskon ja toivon, että asiat menevät parempaan suuntaan, kun pidämme kädet ja sydämet lämpiminä rakentaessamme yhdessä parempaa maailmaa. Näkemiin ja kuulemiin. Achieve meaningful success at work and in education. And in the meantime, you always remain charming, beautiful, and feminine. It's striking how you're able to selflessly love, deeply empathize, and care for loved ones with joy and patience. It's very important that these values are passed on from generation to generation, and that daughters learn from their mothers exactly this attitude towards life, family, and to their future children. And of course, special words of gratitude go to all the women who devote themselves to motherhood. They give new and unique life to the world. They raise children and care for them every day. They give them all of their love. This is the most responsible and difficult, yet the most noble and rewarding labor. I want to wholeheartedly wish you, our dear women, happiness. I understand that a lot depends on us men, and we will do our best to be worthy of you. Take on as much as possible, and we will always do the same. Always, and not just on 8th of March. I wish you health, love, and joy.